Puistola, niin siellä Huhtanen näyttää, että pelaa viivan kautta mennesseen. Huhtanen! Malek torjuu kiekon eteen, Badna, Puistola ja yrittää saman tien Jormakalle maalin eteen. Edellinen kiekko on siinä pelattavissa, Huhtanen tulee. Ja samalla tulee palve myöskin jälleen, joten Ilves kestää tämän alivoiman pätkän. Huhtanen laukoo ja sinne menee! Niko Huhtanen ja Oskar Badna nostaa maalin edustalta kädet pystyyn. Latvian poika, Riigan poika ohjaa kiekkoa maaliin. Ja 4-0 Jukureille maalin tekijänä Oskar Badna. Siinä Huhtanen saa ensin tommosen pienen rebound-kiekon tuohon maalille, mutta hyvin pitää maltti, kun näkee, ettei ole oikein enää tilaa uittaa sitä kiekkoa maaliin. Vaihtaa puoleen, kiertää itse maalin toiselle puolelle ja toimittaa kiekon maalille, johon sitten Badna on erinomaisesti siellä, missä ei pitäisi saada seistä noin rauhassa. Okei, siinä oli tietysti alivoima just tullut täyteen ja tässä nähdään Huhtanen ei lähde yrittää tosta, vaan kiertää vielä maali. Badna siirtyy nyt tässä vaiheessa maalivahdin eteen, tosta noin toimitus sinne ja pikku tipsillä kiekko yläkertaan. Kyllä. Erinomaisen viisas loistava peli Niko Huhtaselta, jolla tänään siis nyt jo 1+2 ja Oskar Badnalle 10 maalia täyteen.